Kyllä huomata morunsa niin. Se on se mut tää aamu. Joo. Kilppatarit pidetty. Vielä yhden kerran pidetään tänä syksynä. Siihen ostelen tavaroja. Ja tolleen. Joo. Kenttähaita tupis. Jääpä sivuille. Ja uusi yritys on Japan vasta kautta myynti. Aletaan pyörittämään ja tolleen. Tolleen. Aurinko paistaa ihan mukavasti. Lämmin päivä tullut olemaan ja ihan tolleen. Silleen. Mutta minä toivotan kaikille hyvää pyhää päivää ja palattavuutta IR-maikkaa.